Nyt aletaan pikkuhiljaa päästä meidän keskustelun loppupuolelle. Teillä on siellä esitteitä. Karina Luukkin on kääntänyt Juri Vellan teoksen Rakkauden maa suomeksi. Voisitko hieman kertoa tästä teoksesta ja tästä käännösprosessista? Valitettavasti tämä teos ei ole saatavilla tällä hetkellä kirjamessuilta, mutta jos hieman laitat Juri Vellaa tähän keskusteltuun kontekstiin, jos on mahdollista, ja kerrot tästä teoksesta. Juri Vella on tällainen metsänenetsejä edustava tai metsänenetsien älymystön edustaja, jossa on hyvin monta puolta, että häntä ei voi ihan hirveän helposti purkaa, mutta hän asui omassa metsänenetsi-kylässään ja omisti poroja ja oli hyvin vakaumuksellinen siinä mielessä, että hän koki, että metsänenetsien tulee jatkaa perinteistä elämäntapaansa. Mutta sen lisäksi Juri Vellalla oli koulutus Maksim Gorkin kirjallisuusinstituutissa, joka on tämmöinen yksi Moskovassa sijaitseva tämmöinen Venäjän korkeimpia kirjallisuusinstituutteja, ja hänellä oli sen takia niin kuin näkemys myös siitä, että mitä hyvä kirjallisuus on ja minkälaista hyvä venäläinen kirjallisuus on. Ja Vella halusi aika paljon rikkoa niitä Venäjän kirjallisuuden rajoja, ja sen lisäksi hän halusi kirjallisuudessa tuoda esiin metsänenetsien elämää. Mutta hän ei missään nimessä yksioikoisesti halunnut voivotella sitä, miten surkea Venäjän pohjoisten alkuperäiskansojen asema on. Hän ei halunnut luoda tämmöisiä vastakkainasetteluja alkuperäiskansojen ja venäläisten välille, vaikka hän oli itse jatkuvassa konfliktissa omassa elämässään öljy- ja kaasuteollisuuden kanssa. Sen sijaan hän halusi rakentaa nämä tekstit sellaiselle dialogille ja mahdollisuudelle ymmärtää toinen toistensa näkökulmia. Ja se on näissä Vellan teksteissä ikään kuin hienoa, ja sitä olen paljon ihmetellyt kääntäessäni näitä tekstejä. Kiitoksia.